toi Malassi mä oon tosi sanoa sillä, että on ollut siis tää keskeltä tiputtaa Ogreja, et niinku ihan. Mut tota, mä oon Warlock, kyllä mä voin olla, mut sit vaan tarvii se kuplan tänne tota. Joo, eli tää on ykkönen tää. Onks teillä nimeä tälle laatalle yleensä? Niin, niin, okei. Okay. Joo, meillä on niinku just L1, L1, R1, L2, R2. Paikalla. Eikö tiputeta naitteen laatolta? Aha, jengi tiputti sen jo, no niin. Joo. Varmaan rupsi. Varmaan ädejä. Knightit. Knightit. Ai niin, tässä joutuu juoksee tietenkin kerran. Eikö? Ammun tää vasemma. Joo. Sisällä. Yksi iske. Tai mikä pippu onkaan, hyvä. Jees, soroksi down, hyvä. Fucking central.
Ogre down. Kumpi puoli? Joo, tuo. Joo, down. Oryx löi. Kattokaa tuota auras. Mut juostaan kun aloitat countdownin. Knightit. Mä oon mun oikealla puolella. Sisällä. Hyö. Lyönnys, saatana. Joo. Kuoli. Paikalla. Ogre varppas mu. Down. Soriks lyöny. Kattokaa tota auras. Naitit. Ei vittu, vasen naitti tippu. Thank you.
ekalla. On kyllä vittu upeet, kun menee tällään, niinku no se on aina yleensä se, että jos on niinku ydintiimi viisi tyyppiä, jotka osaa homma, niin yksi vielä niinku uusi tyyppi kyllä pärjää, mut siin se yleensä on se raja. Vaikka tietääkin mitä tekee, niin jengillä on niin eri tyylit kuitenkin, et mä oon kyllä ihan valmis lähtee vetää uudelleen, jos jengi tarvii. Okei, no itelleen oli valittaa. Jees, kiitos todella paljon, oli kyllä ilo vittu, etenkin kun Oryx menee tällä ekalla, niin on kyllä niin vittu hyvä, hieno homma. Ottakaa. Joo, saa kyllä jatkos pyytää, että kyllä meitsi grindaa tätä niin vitusti. Joo. Mitäkää tässä nyt tuli. No niin kuin aina. Tää vittu kypärää ei vaan halu droppaa. Joo, se on hankalin.